Kun suomalaiset myöskin vähitellen vaihtavat kentälle ketjunnossa 26 Timo Pärssinen ja sitten kova tilanne ja siinä on nyt rangaistuskin lähellä jo ja oi Tsekki tilanne maalille edessä. Ja näin Suomi pääsee vasta hyökkäykseen. Lind avaa vaikeaa sinne Kapaselle laitaan ja Kapanen jättää siihen Ylöselle. Ylönen pääsee hyvässä vauhdissa tulemaan sieltä, jättää loistavasti siellä ja siellä on! Juha Lind maalin edessä! Siellä on 17.35 Juha Ylönen jälleen. Juha Lind tulee maalin edustalle. Ja sitten hoitaa Timonen tilanteen. Kiekko jälleen Spacekille. Hän saa kimpussa Jarkko Ruudun. Ja Ruutu karkaa ja Ruutu tee maali. Ei onnistu Jarkko Ruutu tekemään maalia. Kiekko pyörii uudestaan siinä viivalla. Suomi pääsee kahdella yhtä vastaan. Ylönen ja Ylönen Kapanen. Vimmatusti Suomi taistelee. Kiprusov ei saa kiekkoa haltuunsa. Nurminen lähtee kauas maalistaan. Ja sitten kova tilanne siellä. Tässä kerran vielä Ujčić. Ja kyllähän siitä Nurmiselle ilman muuta tulee rangaistus. Eihän siinä ole kahta sanaa. Ja sitten saman tien tsekkipelaajat vedettävät. Ja Ylösellä on paikka. Ylösellä on paikka iskeä, mutta siinä tsekkipelaajat selvittävät. Ja sitten Salolle viivalle kiekko. Ja nyt sitten Sami Salo. Näytä mistä on kuti tehty. Ja Salo näyttää ja Ylönen kaapaa kiekon. Ylönen kahmii kiekon maaliin. Sami Salo tulittaa viivalta. Jussi Ylönen on maalin edessä. Ja Ylöstä ei pidättele tällä hetkellä edes puoli Tsekin tasavaltaa. Toisen erään loppuun oli tosi hyvä saada toinen maali. Mutta tässä on 20 minuuttia vielä pelin jäljellä. Mä tiedän, että Tsekit ei ikinä lopeta kesken peliä. Vaarinen pomppuu, joka pomppaa sinne Moravesille laitaan. Moraves maalin taakse ja maalin eteen tulee Vaarinen syöttö. Ja näin se Tsekki tekee sen maalin. Pateraa. Näin se kiekko pomppaa sinne maalin eteen ja nämä ovat juuri niitä Tsekin vaarallisia paikkoja. Sitten tulee Čajánek, tuo kiekko noin Suomen alueelle, pelaa sen Ujčićille. Čajánek itse hakee siitä vaarallisesti vetopaikan. Ja kiekko on repussa. Kiekko on repussa ajassa 54-05. Maalin edustalle tulee kiekko, mutta siellä ei ole yhtään Suomen pelaajaa paikallaan. Sen sijaan toiselle puolelle painaa Siivonen kiekon kanssa ja pelaa maalin eteen. Laaksonen! Ostaa yli maalin! Tsekillä on otetta pelistä. Vaarallisesti kiekon menettää onneksi Rutschinski. Ja näin tulee Salon laukaus. Sami Kapanen pääsee nopeasti kiekkoon. Ja nyt on aika! Sieltä pitäisi tehdä, mutta ei onnistu! Suomen tilanteista huolimatta Tsekki nousi kuin varkain tasoihin. Ja näin ratkaisu siirtyi äkkikuolema jatkoajalle. Ja Siivonen jättää viivalta nousulle Kiprusoville. Kiprusov hakee paikkaa siitä maalin edustalta. Liian vaikea syöttö siitä tulee jälleen. Tsekki pelaajat pitävät nimenomaan mailat, eivätkä miehiä. Ja siitä ei ratkaisua synny. Timonen. Siivonen. Siivonen menettää kiekon. Menettää vaarallisesti Pateralle. Ja nyt Siivonen menee itse. Voi voi! Ja Tsekki tulee ja vie maailman mestaruuden jälleen. Voi herra paratkoon, Tsekki vie toisen kerran peräkkäin maailmanmestaruuden Suomelta. Vuonna 1999 se meni Norjassa ja nyt se menee täällä Saksassa. Raakaa on, että...